No niin. Ulosotto akseli Stefan vaihto ja ulkona kun sataa vettä, niin en lähde sinne, niin kokeillaan tehdä se näin, että mä ajoin se 10 senttiä perään koholle ja olisi tarkoitus nytten tuosta hydrauliikalla laskea öljyä pois. Noin 40 litraa, niin eiköhän sen sitten pysty nykäiseen tuosta laipaa irti. Aletaanpa laskea öljyä pois. Nyt kun on 40 litraa otettu öljyä pois, niin sitten otetaan tästä työntövarsi pois, sitten tuosta tuo tappi pois ja sen jälkeen aletaan irrottaa nämä pultit. Ja nyt pitää painottaa sitä, että tämä akseli ei saa tulla ulos sieltä missään vaiheessa. Aletaanpa kokeilemaan. No niin, pultit on irti, niin sitten mä meisselillä täältä raotin tätä ja samalla vähän vasaralla naputin tuohon akselin päähän, niin se ei tule sieltä ulos. Ja nyt vaan jatketaan sitä niin kauan, että se on toi laippa irti. Laippa lähti helposti siitä irti. Tuolla näyttäisi oleva akselin laakeri ja seite Stefan täällä laipassa. Lähdetään irrottamaan tuo vanha pois ja lyödään uusi tilalle. No niin, tässä on työkalut, jolla alan naputtaa vanha Stefan irti. Vanha Stefan irtosi tosi helposti. Nyt täytyy tuo laippa kokonaisuudessaan koittaa pestä ja sitten heittää uusi Stefan paikalle. No niin, se olisi puhistettu ja uusi Stefan siinä hollilla, niin laitetaan sinne vielä tonne vaseliin, että se menee paremmin paikalle ja vähän kyllästetään tuota Stefankin vaseliinilla. Uusi Stefan tuolla hollilla, niin mä yritän tällä vanhalla puhistiin senkin, niin vanhalla naputella tuo uuden tuonne paikalle, niin ei tule vauriota. No niin, eli tuolta on tuo tiivistepinta puhistettu ja laipasta on puhistettu ja uusi Stefan paikallaan, niin työnnetään tää uusi paikalleen. Noin. Ja se jäi aikaisemmin tuossa sanomatta, että kun tätä välistä kun meisselillä sitä väänsi, niin pitää varoa, siellä on tiivistepinta, ettei riko tiivistettä. Nyt siihen vaan pultit paikalleen. Tämä homma olisi nyt sitä vaille valmis, että laitetaan peräöljyt takaisin ja sitten vaan seurataan, että pitääkö Stefan öljyt sisäpuolella. Tuossa kesällä näille hydraulilohkoille laitoin tämmöisen pullon, joka kerää sen ylivuotoöljyn. Niin ihan hyvä, että se on ollut. Toisessa oli tämän verran. Juu, minä alan laittaa peräöljyt takaisin ja sitten kokeillaan. Koe jo suoritettu ja ainakin vielä näyttää siltä, että se pitäisi öljyt oikealla puolella. Eli tää oli suhteellisen helppo homma vaihtaa. Oli vaan tarkkana, että tuo akseli ei saa tulla yhtään sieltä ulospäin. Sillä välttää isot remontit. Mutta ettei luulla, että hommat tähän loppuisi, niin huomasin tossa sitten, että turpon paluulinja valskaa öljyä, niin kai se on sitten seuraava homma. No niin, aletaanpa tää turpo paluulinja vuoto tukkimaan täältä.
Eli siinä se on. Mä vähän jo puhistin tätä. Vuohotin putki tulee tuolta ja se täytyy ensin irrottaa. Se on yhden öljypohja pultin alla kiinni. Aloitetaan sillä. Ja sen jälkeen sitten tuosta toi mutteri auki ja öljyputki nousee siitä. Sitten pyöritetään tuo kulma irti. Mulla on nyt eka kertaa testissä tämmönen 5 senttiä paksu voimistelumatto täällä työpaikan pohjana. Tää voi olla ihan mukava, kun on ihan jääkylmä betonilattia, niin siinä on 5 senttiä tuommoista eristettä välissä. Katsotaan meneekö jatkoon. Joo, nyt ne on siinä auki molemmat, että pyöritetään kulma irti. Sitten vielä pitää tarkistaa tuo kulma, ettei se ole halennut. Mä viime kesänä tän jo kerran tein. Silloin laitoin hamppua ja semmoista, mitä se on normaali putkikittiä siihen väliin. Enpä mä tiennyt, että se ei kestä kuumuutta, niin ilmeisesti sen takia se vuotaa. Mutta joo, nyt pitää puhistaa tää ja tutkia onko halakin. Ja sitten laittaa pikkusen erilaista tiivisteainetta siihen. Joo, mä puhistin tuolta lohkon kyllä sitä myös jengat ja nyt mulla olisi tarkoitus tämä ennen uusia massoja pyörittää tonne ja laskea ne kierrokset, paljonko se menee. Sitten kun siinä on uudet aineet, niin sitä ei mielellään ylipyöritä, että joutuisi palauttaa. Kulmakin on tarkistettu ja siellä ei ole halkeamia ja sitten tässä on tää aine, mitä siihen aion laittaa. Marjakankaalta sitä hai. Toivottavasti alkaa pitämään. Nonni, sitten vaan paikalle. Se on siellä takaisin paikallaan. Sitten laitetaan tää vuohotin putki. Jos valmis ja sitten vaan peukku pystyy, että pitää. Voisi antaa vaikka varmuuden varalta kuivua se jonkin aikaa. Sitten seuraavan vuoden kimppu. Tämä matto oli ihan hyvä. Se menee jatkoon.